saatan. Aiot minne. Nyt on ajat. Paljon on vielä. Katso toinen tässä. Älä tule pahalta. Aki on kanssa kännissä, mulla on liisi. Niin on. Mulla on... Soitetaan Akille. No vittu, lopetan se kuvaa sitten. Ei jumala. Tässä joutuu pian esittämään. Pede äipä on aikamoinen. Mitä se? Älä puhu paskaa kaupungilla. Kuuntelis toisilla